Hyvää huomenta ja lämpimästi tervetuloa webinaariin. Miten taustamusiikilla rakennetaan yrityksen asiakaskokemusta ja myyntiä. Hienoa nähdä, että aihe kiinnostaa ja meitä on täällä linjalla joka hetki enemmän ja enemmän. Ennen kuin päästään käsiksi meidän päivän otsikkoon, hoitetaan housekeeping-puoli kuntoon. Eli minä olen Eveli Kaasikko ja toimin tämän webinaarin hostina. Muutoin työskentelen Feedbackilla CMO:na, markkinointijohtajana, ja tämän webinaarin asiantuntijoina ovat Jaakko Männistö ja Joonas Piirainen, jotka esittelen teille vielä paremmin hetken kuluttua, mutta tervetuloa Joonas, tervetuloa Jaakko. Huomenta päivää kaikille. Loistavaa, no niin. Mutta joo, mikäli hyvä yleisö herää kysymyksiä aiheeseen ja puheenvuoroihin liittyen, niin kirjoitathan kysymyksesi sivun oikeassa laidassa olevaan chatboxiin. Meillä on tietysti myös Q&A-osio Jaakon ja Joonaksen lyhyiden puheenvuorojen jälkeen. Ja lisäksi muistutan, että kuten aina, myös tämä webinaari tallennetaan ja tallenne lähetetään kaikille tapahtuman rekisteröityneille sähköpostitse webinaarin jälkeen. Ja no niin, liikutaan nopeasti eteenpäin, että Jaakko ja Joonaskin pääsisivät ääneen. Ihan varmasti kaikki haluaisivat kuulla vähän lisää Jaakosta ja Joonaksesta myös, niin mä kerron pari lausetta Jaakko ensin sinusta ja sitten voit kertoa myös lisää, jos on jotain lisättävää. Eli Jaakko tosiaan on startup-yrittäjä ja kansainvälisesti palkittu asiakaskokemuksen mittaamisen ammattilainen. Hän on Feedbacklin perustaja ja toimitusjohtaja. Yksi CX Academyn ja CX Forumin perustajista sekä asiakaskokemuksen kirjan The Journey-kirjoittaja. Ja Jaakko on auttanut satoja yrityksiä rakentamaan menestyneitä asiakaskokemuksen ohjelmia. Ja hän on tosiaan myös Emotion Value Index eli EVI eli tunnetun tunnemittarin kehittäjä ja tunnemittamisen edelläkävijä. No niin, tässä oli nyt pari nostoa Jaakko sun profiilista. Onko jotain, mitä haluaisit vielä vaikka lisätä, nostaa? Ja sillä lisäksi itse asiassa voisitko kertoa yhdellä kahdella lauseella, että mitä sinä meillä kerrot siis tänään? Jees, kiitos Evely. Eiköhän tuossa ollut ihan tarpeeksi taustutusta. Tänään mä hyppään vähän syvemmälle nimenomaan tuonne tutkimukseen, mitä tutkimuksessa on tehty, mitä se on toteutettu ja sitten siitä mutkat suoriksi ja suoraan tuloksiin, eli käydään läpi nuo tulokset, mitä sieltä on tullut, jotta Joonas pystyy sitten ammentamaan niistä tuloksista sitten pikkasen lisää, mutta se on mun tavoite, että saadaan nimenomaan sitten niinku perustieto sieltä kaikkien eteen ja esille. Loistavaa. Kuulostaa oikein hyvältä. Ja on varma, että kaikki odottaa innolla. Pari sanaa siis Joonaksesta myös, että Joonas on yritysten musiikin käytön asiantuntija, joka toimi asiakaspäällikkönä ja musiikkikonsulttina Gramexin ja Teoston musiikkiluvilla. Hänellä on pitkä kokemus muun muassa vähittäiskaupan alan, matkailu- ja ravintola-alan ja liikunta-alan taustamusiikkiratkaisujen suunnittelusta ja musiikin roolista asiakaskokemuksen kehittämisessä. Ja Joonas tosiaan auttaa siis joka päivä yrityksiä löytämään brändinsä sopivat musiikkiratkaisut, jotka tukevat sekä asiakaskokemusta että liiketoiminnan tavoitteita. Ja totta kai Joonas tuntee myös musiikin lisessointiin liittyvät yksityiskohdat, eikö näin? Onko jotain Joonas sulla tähän lisättävää? Ja toki voisiko sinäkin kertoa, että mitä sinä tulet meillä näyttämään kertomaan tänään tässä webinaarissa? Oli kyllä niin hienosti tiivistetty mun osaaminen siihen, että en lähde ehkä sen suuremmin lisäämään. No tänään tässä webinaarissa niin mun rooli on ehkä vähän, kun Jaakko menee taas tähän niin kuin kauppakeskustutkimuksen niihin löydöksiin ja vähän metodoihin ja muihin, miten sitä tutkimusta on tehty, niin mä taas tuon sitä käytännön näkemystä, että no miten näihin löydöksiin voitaisiin päästä sitten niin kuin siellä omassa liiketoiminnassa, miten sitä voitaisiin lähteä monistaa johonkin muualle. Että mä oon ehkä tänään enemmän käytännönläheinen, totta kai huomioiden sitä tutkimusta, että paljon on tehnyt taustamusiikkisuunnittelua niin käytännön näkökulmasta ja sitten sitä kautta niin lähdetään sitä hommaa lähestymään. No niin, kuulostaa oikein hyvältä. Ja ei siinä mitään, lähdetään sitten liikkeelle ja Jaakko, ole hyvä. Innolla odotamme, mitä tutkimustulokset meillä näytti. Minä nyt poistun täältä, mutta innolla kuuntelen taustalla. Hyvä.
Kiitos Evely. Joo, mä voin tästä lähteä alkuun ja mä otan tuosta noin slaidit esille. Ihan alkuun, ennen kuin lähdetään itse tuohon tutkimukseen, niin muutamia kysymyksiä tuossa teille, mihin pääsette vähän vastaamaan, ja niin nähdään, että myös, että onko taustamusiikkia muuten käytetty ja missä vaiheessa mikä osaaminen selpolla, niin voidaan sitten vähän näistäkin tuossa Joonaksen kanssa ammentaa, niin käykää klikkailemassa tuosta vastauksia noihin meidän kolmeen polliin, niin saadaan pientä semmoista interaktiivisuutta myös tähän sitten noiden kysymysten lisäksi, niin ei mitään sinne, vaan voi tästä käydä vastailemassa joko saman tien tai sitten tässä matkan varrella. Mutta lähdetään liikkeelle tosiaan, ja tehtiin tuossa tutkimus nimenomaan taustamusiikin ja äänimainonnan vaikutuksista asiakaskokemukseen ja ostokäyttäytymiseen kauppakeskusympäristöissä. Ja nyt ehkä tässä heti alkuun niin hyvä huomata, että keskitytään tänään tuohon taustamusiikkipuoleen, ja sitten se äänimainontapuoli on sitten vielä erillinen, mutta mennään siihen sitten vielä tuossa kohta. Ja tosiaan oma rooli tässä kyseisessä tutkimuksessa on ollut pääanalyytikko, ja mä oon sitten ton datan pääanalyysin yhteistyössä musiikkilupien kanssa ollaan sitten toteutettu. Ja data tuossa on kerätty kokonaisuudessaan semmoinen noin 15 000 palautetta, ja datapisteitä on huomattavasti luonnollisesti enemmän, koska se on paljon taustadataa ja sitten sitä itse palautetta ja tietoa siitä asiakkaasta on paljon. Toteutettiin 4 eri kauppakeskuksessa 3 kuukauden ajan, ja sitten tämä on osa tosiaan niin kuin EU Music 360-hanketta, ja tosiaan toteutettu yhteistyössä musiikkilupien kanssa. Eli semmoisella niin kuin erittäin laajalla projektiryhmällä, jossa sitten myöskin autettiin ja arvioitiin toisen, että siinä mielessä erittäinkin laaja arviointi sitten myöskin sen niin kuin datan hyödyllisyydestä. Mutta se, mitä tässä kerättiin, niin käytännössä yhdistettiin kvantitatiivista sekä kvalitatiivista dataa, ihan niin kuin asiakkailta kerättyä tietoa ja sitten taustamuuttujia, jota sitten noissa tutkimuksissa oli. Ja nimenomaan vertailtiin erilaisia musiikkiprofiileja noissa kauppakeskuksissa, ja keskityttiin siihen nyt niin kuin tällä puolella, että mikä tavallaan semmoinen kustomoimaton ja sitten niin kuin kustomoituja musiikkiprofiileja, miten ne vaikuttaa nimenomaan siihen asiakaskokemukseen ja miten ne vaikuttaa sitten tänne ostokäyttäytymiseen. Ja metodologisesti keskityttiin asiakaskokemuksen näkökulmasta tunnekokemukseen, kerättiin myös muita mittareita, mutta keskityttiin erityisesti tunnekokemuksen siitä syystä, että me tiedetään se, että erityisesti tunnekokemus ja musiikki ja ympäristö ja myymäläympäristöt on niin kuin todella vahvasti kiinni toisissaan, joten sen vuoksi se puoli on niin kuin todettu parhaimmaksi mittariksi käytännössä sitten tämän niin kuin ympäristön ja sen vaikutusten mittaamisen nimenomaan asiakaskokemuksen näkökulmasta. Päätutkimuskysymyksenä tutkimuksessa on ollut nimenomaan, että miten äänimaailma vaikuttaa asiakaskokemukseen ja myyntiin, ja nyt sitten tässä tänään niin tarkastellaan erityisesti tarkentavina alakysymyksenä sitä niin kuin nimenomaan sitä musiikkia, miten se on vaikuttanut asiakaskokemukseen, ostokäyttäytymiseen, ja sitten, että millaiset taustamuuttujat sitten on myöskin vaikuttanut ollut siinä osana sitä yhtälöä näiden niin kuin, tämän musiikin lisäksi, ja mihin erityisesti, minkälaisiin taustamuuttujiin sitä musiikki on vaikuttanut erityisen voimakkaasti esimerkiksi, niin vähän ymmärretään niitä taustoja sitten myöskin niissä niin kuin ostajaprofiileissa, ja kuten mainitsin, niin sitten tämän lisäksi niin samassa tutkimuksessa tutkittiin äänimainonnan vaikutusta siihen asiakaskokemukseen ja ostokäyttäytymiseen, mutta katsotaan, jos siitä tulee sitten oma, löytyy meiltä sitten lisää tietoa, jos se on myöskin kiinnostava, niin varmasti voidaan myöskin jakaa siitä. Mutta tällä tutkimuksen asettelulla lähdettiin, ja tosiaan tutkimus meni kokonaisuudessaan varsin hyvin, dataa tuli todella paljon, ja päästiin myöskin
vertailemaan erilaisia lähtökohtia, ja sitten päästiin myöskin vertailemaan niin kuin verrokkeja, eli saatiin sitten myöskin verrokkidataa, mikä tosiaan tarkoittaa sitä, että pystyttiin varmistamaan niin kuin tulosten oikeellisuus ja laatu, eli meillä on siellä semmoinen niin kuin verrokkidata taustalla, missä tosiaan sitä niin kuin, vanhaa baselinea mitattiin, mikä tarkoittaa sitten sitä, että nyt nähdään, että miten sitten kun nämä musiikkiprofiilit kustomoitiin ja yksi tavallaan tehtiin vähän eri tavalla kustomoitu ja sitten nimenomaan toi brändille kustomoidut profiilit sitten, niin mitattiin myöskin niitä, että miten ne sitten vaikutti. No, mutta ehkä niin kuin se iso viesti, mitä tuolta tuli läpi tosi voimakkaasti, ihan niin kuin, ikään kuin sille kristallin kirkkaana, oli se, että nimenomaan brändin mukainen musiikki parantaa erityisesti asiakaskokemusta. Ja tämä on hirveän tärkeää, eli tässä ehkä tärkeää niin kuin korostaa sitä, että mikä tahansa musiikki, niin kuin tässä tutkimuksessa, kun kaikissa profiileissa oli musiikkia, niin ei voida sanoa, että mikä tahansa musiikki paransi asiakaskokemusta, vaan tässä tapauksessa erityisesti se brändiin sopiva musiikki, kun ne oli kustomoitu sille brändille ne musiikkiympäristöt, niin paransi sitä asiakaskokemusta. Ja tämä on semmoinen niin kuin kantava kokonaisuus, mikä sieltä oikeastaan tuli tosi selkeästi ilmi. Ja varmasti tosi Joonas tarttuu tuohon brändin mukaisuuteen ja siihen kustomoituun, mitä se käytännössä sitä tarkoittaa, miten sellaisen voi tehdä, niin se sitten niin tulee varmasti siinä. Sitten erityisesti toinen semmoinen niin kuin linkki, että sen parantuneen asiakaskokemuksen kautta sitten myöskin rahan käyttö lisääntyi, mikä tarkoittaa nyt sitten sitä, että se parempi ympäristö, brändiin sopiva musiikki, se on parantanut meidän asiakaskokemusta, joka on taas lisännyt rahan käyttöä. Ja keskimääräiset ostosummat on kasvanut keskimäärin 9%, ja sen lisäksi myös sitten impulssiostot on kasvanut, eli tavallaan tämmöinen niin kuin odottamaton rahan käyttö on myöskin sitten kasvanut sen lisäksi. Ja tämän lisäksi sitten kolmantena, niin myöskin, koska henkilökunnan palvelutasolla on merkittävä vaikutus siihen asiakaskokemukseen, niin tehtiin myös semmoinen löydös, että huomattiin, että kun se musiikkiympäristö on miellyttävä myös sille työntekijälle, niin silloin se henkilöstökokemus on ollut myös parempi sitten samalla niissä ympäristöissä, jossa musiikki on ollut parempaa, mikä sitten nostanut myös sitä asiakaskokemusta samalla. Ja sitten ehkä semmoinen niin kuin tärkeä huomio, kun tarkastellaan näitä niin kuin taustamuuttujia, niin erityisen vahvat vaikuttavuudet on ollut tällä kustomoidulla brändiin sopivalla musiikilla nuoriin naisiin. Eli me tutkittiin myös erilaisia asiakasryhmiä, ikäryhmiä, sukupuolia ja muita taustamuuttujia, niin erityisen vahva on ollut tällä nuorten naisten kategoriassa tässä tapauksessa tutkimuksessa määritelty alle 30 tai alle 40, eli alle tai 39-vuotiaat ja alle olevat naiset. Ja tässä on tärkeää ehkä huomata se, että tämä on naiset, henkilöt, jotka on ilmoittanut itse omaksi sukupuolekseen naisen. Ja sitten jos me tarkastellaan nopeasti vielä noita taustamuuttujia siellä ja miten se vaikutus on toiminut nimenomaan tuolla tunnekokemuksen puolelta, niin se johtuu oikeastaan siitä tässä tutkimuksessa, että se brändiin sopiva musiikki on luonut innostuneempia ja iloisempia asiakkaita, ja sen tutkimuksen mukaan nämä on käyttänyt huomattavasti suunniteltua enemmän rahaa, ja sitten siihen myyntiin on vaikuttanut erityisesti se, että nämä innostuneet ja iloiset asiakkaat on sitten tosiaan kuluttanut enemmän sitä rahaa. Eli jos me mietitään niin kuin tunnepohjaisesti, minkälaista tunneprofiilia sinne asiakaskokemuksen sisälle me halutaan tavoitella sillä musiikilla, sillä brändiin sopivalla musiikilla, niin on nimenomaan nämä kaksi tunnetilaa, eli innostuneisuus ja iloisuus. Ja sitten vielä viimeisenä niin nämä taustatekijät, jotka muut on vaikuttanut siellä, mitä huomattiin näiden niin kuin lisäksi, niin on se, että yhdessä jonkun muun kanssa asioivat, niin niihin musiikki- ja äänimaailma on vaikuttanut itse asiassa jopa enemmän siinä määrin, että me huomattiin, että ne henkilöt, jotka asioi kaverin kanssa tai perheen kanssa, raportoi molemmat parempia asiakaskokemuksia,
ja sitten sen lisäksi raportoidaan molemmissa tapauksissa niin korkeampia myyntejä suhteessa sitten niihin vastaaviin, jossa ei ollut sitä brändiin sopivaa musiikkia. Eli tietyllä tavalla niin kun, nämä on myöskin siellä korkealla, eli jos tuohon sitten ottaa tälleen niin kuin karrikoidusti sanotusti, niin ottaa vaikka kaveriporukan, jossa on vain nuoria naisia, niin tietyllä tavalla se vaikuttavuuskerron on siellä kaikista suurin. Mutta muutaman minuutin ehkä tuossa mulla meni pitkäksi, mutta haluan vielä sen niin kuin nostaa ja korostaa tässä, eli nimenomaan se brändiin sopiva musiikki. Tuossa tutkimuksessa on parantanut asiakaskokemusta, joka on sitten nostanut niiden samojen asiakasryhmien myyntiä. Ja erityisesti sitten näitä kannattaa huomioida siinä, jos mietitään vaikka strategisesti sitä, että ketä me halutaan sinne asioimaan sinne meidän kauppakeskukseen, ja sitten minkälaisella markkinointi- ja asiakaspalvelustrategialla sitten halutaan lähteä rakentamaan sitä seuraavaa brändiä. Mutta näin niin kuin tutkijan näkökulmasta niin haluaisin tietty myös huomauttaa sen, että brändi on aina myöskin sidoksissa siihen asiakaskokemukseen siten, että se brändi riippuu siitä tietenkin sen asiakkaan niin kuin odotetusta brändistä, mikä tarkoittaa sitä, että sitä brändiä voi myös markkinoinnilla muuttaa, joka sitten tekee sen, että kannattaa tarkastella myös nyt alkuun sitä, että minkälainen se oma brändi on ja minkälaisena sitten asiakkaat sen näkee, niin siihen sitten sen musiikin sovittaminen siihen brändiin on kaikista tärkeintä, jos me halutaan rakentaa semmoisia äänimaailmoja sinne kauppakeskukseen, joka sitten parantaa asiakaskokemusta ja kasvattaa myyntiä. Mutta omasta puolesta iso kiitos ja mukavaa, että saatiin olla mukana tekemässä tuota tutkimusta, tosi mielenkiintoista. Ja sitten jos myös muilla tulee vastaavia tutkimustarpeita, niin totta kai mielellään ollaan mukana tekemässä sellaisia toteutuksia, joissa päästään sitten pureutumaan syvemmälle tuonne asiakaskokemuksen ja ostokäyttäytymiseen. Mutta tässä kohtaa niin omasta puolesta kiitos, ja mä päästän Joonaksen nyt tästä sitten lavalle jatkamaan vähän konkreettisten asioiden puolesta, niin ei muuta kuin anna palaa, Joonas. Ja nyt sitten heitäkää tosiaan kysymyksiä tuonne chattiin vaan suoraan, joko mulle, Joonakselle tai molemmille, niin käsitellään niitä sitten tuossa Joonaksen setin jälkeen. Kiitos. Nyt pitäisi kuulua ääni, jo oli siinä mikrofoni mutalla. Kiitos, Jaakko. Mielenkiintoisia tuloksia todella tuolta kauppakeskustutkimuksesta, ja niin kuin tuossa aikaisemmin jo vähän lupasinkin, niin nyt mennään vähän käytännön tasolle, että miten näitä tuloksia ja positiivisia vaikutuksia voisi lähteä niin kuin käytännössä sitten toteuttamaan siinä omassa liiketoiminnassa. Sen mä voin sanoa, että tänään me ei mitenkään tätä koko reseptiä ja musiikin suunnittelua millään ehditä käymään läpi, mutta ehkä tämä on semmoinen hyvä inspiraatiohetki, mistä sitten saa niitä ajatuksia, ja tarvittaessa sitten mun kanssa totta kai voi jatkaa keskustelua myös myöhemmin. Mutta tänään tittelin omalla tavallaan, että miten se niin kuin mietitty taustamusiikki sit lähtee sitä asiakaskokemusta ja myynnin kehitystä tukemaan. Halusin tällaisen ihan ensimmäisen statementin laittaa tähän ennen kuin päästään näihin itse mun ajatuksiin ja näkemyksiin, että aika usein multa on kysytty sitä vuosien varrella, että hei, mä voisin laittaa niitä meidän jinglejä soimaan sinne meidän myymälään tai pistetään meidän markkinointiäänimattoa. Mutta mä itse olen tosi monta projektia vuosien varrella vetänyt, ja mä sanoisin, että se taustamusiikki-identiteetti, mikä siellä itse asiakastiloissa on, se on hyvin eri asia kuin brändin markkinointiääni, eli jinglet ja tämän tyyppiset. Totta kai siihen niin kuin voisiko sanoa audiobrändiin kuuluu tämä taustamusiikki-identiteetti myös siellä myymälöissä, mutta niitä kannattaa lähestyä hyvin eri lähtökohdista, ihan senkin takia, että asiakastiloilla on usein hyvin erilaisia tavoitteita kuin esimerkiksi brändin markkinointiäänellä. Ajattelin, että käydään näitä tutkimustulosten tutkimustulosten löydöksiä läpi vähän tällaisten käytännön aakkosten kautta, eli 4 teeman kautta A, B, C, D. Ja niin kuin tuossa tutkimustuloksessa huomattiin, niin se brändin mukaisuus on tosi tärkeä osa sitä niin kuin myynnin ja asiakaskokemuksen tukemista, ja sillä saa tuloksia. Se on itse asiassa tosi paljon tutkittuakin, ja sitä on tutkittu myös meidän toimesta, mutta myöskin kansainvälisesti. Ja se, että miten sitä brändiä lähdetään viemään siihen niin musiikki-identiteettiin, niin aika usein se lähtee niin kuin siitä liikkeelle, että pitää niin kuin tehdä brändikartoitus. Eli lähdetään miettimään, että minkälainen se brändi on, johon sitä musiikkia lähdetään suunnittelemaan. Ja usein tämmöisiä kovia ja pehmeitä brändiattribuutteja lähdetään sitten ihan niin kuin
tutkimaan ja suosittelen, että tähän kannattaa jättää aina ammattilaiselle. Jos ei halua, että sen tekee ammattilainen ja sen haluaa tehdä itse tai jollain tiimillä, niin sitten kannattaa niin kuin olla tarkkana siinä, että miten sitä fokusointia lähtee tekemään. Käydään vähän läpi myöskin, että mitä mahdollisia sudenkuoppia siinä voi olla, mutta ihan siinä lähdetään liikkeelle siitä, että minkälainen on logo, minkälainen on yrityksen arvot, missio, minkälaista olemassa olevaa musiikkia ja audiota se yritys käyttää ja myöskin nämä kaikki tällaiset eri onlineissa ja myöskin offlineissa tapahtumat kohtaamispisteet, visuaalisuus, sisustus niissä tiloissa, ne kaikki määrittää sellaisia muuttujia, joita sitten musiikkisuunnittelijat pystyy käyttämään, kun he lähtee miettimään musiikkilinjoja. Ja se on todella mahdollista. Se voi kuulostaa haastavalta, jos ei ole musiikkisuunnittelua tehnyt, mutta monilla musiikkisuunnittelijoilla on sellaisia secret recipejä, mitä he sitten käyttää ja usein vielä tosi onnistuneesti. Mutta myöskin tuommoiset pehmeät niin brändiominaisuudet, kuten vaikka luotettavuus, perinteikkyys, millä skaalalla se yritys on esim. Tällaisissa tilanteissa, niin niistäkin saadaan vielä twistiä siihen musiikkisuunnitteluun. Ja muuten tästä niin kuin brändin mukaisuudesta on tehty itse asiassa tuossa 10 vuotta sitten tämmöinen aika mielenkiintoinen tutkimus Gantin myymälöissä. Ja siellä huomattiin, että kun musiikki oli mietitty myymälässä brändin mukaisesti, niin siellä nähtiin keskimäärin jopa reilun 30% niin kuin myynnin kasvua. Ja se on todella mielenkiintoinen tutkimus. Se peilaa myöskin tähän kauppakeskustutkimukseen, jossa nähdään, että se pitää aika lailla paikkansa myös. Sitten semmoinen toinen tärkeä aakkonen, mitä mä itse aika lailla painotan mun asiakaskeskusteluissa ja milloin myöskin niin kuin ihan tutkimuksellista niin kuin pohjaa on se, että silloin kun se musiikkisisältö, jolla lähdetään suunnittelemaan niitä itse musiikkimaailmoja, kun sä käytät koko musiikki niin kuin katalogia, eli kaikkea tunnettua musiikkia, niin silloin sä aktivoit sen musiikin niin kuin täyden potentiaalin ja vaikutuksen. Eli siis se, että tiedätkö, kun nykyään brändit käyttää kaikenlaista katalogimusiikkia, geneeristä musiikkia, oli ne sitten mainostuotantoja tai vaikka myymälöitäkin, niin itse asiassa aika moni firma, kun ne käyttää niitä jo, niin ne kuulostaa itse asiassa aika samalta ne firmat. Ne kuulostaa jopa vähän toistensa kopioilta. Mutta silloin, kun sä käytät niin kuin tunnettua, aitoa, ihmisiä koskettavaa kaupallista musiikkia, niin silloin sä voit erottautua tosi niin kuin aidosti siitä massasta. Ja tässähän on myös semmoinenkin puoli, mitä tuossa kakkoskohdassa nostan, että hän ehkä alihyödynnetty resurssi on myös se, että kun sä soitat myymälässä tunnettujen artistien musiikkia, niin sä voit käyttää niitä artisteja, niitä biisejä, sitä koko maailmaa myöskin tukena esimerkiksi ihan yrityksen niin kuin brändityössä ja markkinoinnissa ja viedä sen taas sitten sinne myymälään ja toistepäin. Että se on kyllä todella tärkeä pointti ja tuossa itse asiassa muutama vuosi sitten niin City Market Eastonissa tehtiin tämmöinen aika iso tutkimus, missä tutkittiin sitä, että miten tunnettu musiikki versus hissimusiikki performoi myynnin näkökulmasta. Ja siellä nähtiin, että 25% niin kuin ostokokemuksensa niin kuin erinomaiseksi arvioineista asiakkaista, niin he osti suunniteltua enemmän silloin, kun tunnettu musiikki soi. Ja tämä on vielä niin kuin isossa retail-bisneksessä tehty havainto. Totta kai tärkeää myös tunnetun musiikin käytössä on se, että se on valinta. Ja tänä päivänä yhteiskuntavastuullisuus on tärkeä teema yrityksille. Ja itse asiassa se, että kun käyttää tunnettua musiikkia ja maksaa myös musiikkiluvan, niin se tukee musiikkialaa ja musiikin ammattilaisia ihan palkkatuloa verrattavalla tavalla. Ja tässä on esimerkki sellaisesta aika hauskasta jutusta, mitä me musiikkiluvilla lähetetään meidän asiakkaille. Eli kun käyttää musiikkia, mikä on tunnettua, niin saa luvat OK-tarran. Ja tämä luvat OK-tarra, niin se on semmoinen, voisiko sanoa vähän niin kuin merkki siitä. Ylpeydellä asiakkaat näyttävät, että me käytetään oikeasti tunnettua musiikkia. Meidän tästä musiikista, mitä me käytetään, niin myöskin maksetaan kotimaisille ja ulkolaisille musiikin tekijöille. Ja tuossa on hashtag luvat OK, käykää Instagramista katsomassa, niin sieltä löytyy ideoita, miten sitä voi hyödyntää. Ja itse asiassa lyhyt nosto, tämä musiikkimaailma myöskin, sen voi viedä ihan vaikka siis siihen omaan brändityöhön niin kuin silläkin tavalla, että esimerkiksi Spotifyssa, jos menette katsoa Barilla-nimistä ruokabrändiä, joka tekee pastaa ja tomaattikastikkeita, niin laittakapas hakuun Barilla Spotifyssa, niin sieltä löytyy heidän tekemiä listoja, joita he on tehnyt vähän inspiraatioksi asiakkaille, ihan tunnettujen artistienkin biiseistä. Niin sekin on yksi tämmöinen ulottuvuus, että sä voit ottaa ne artistit ja biisit ja musiikin myös omaksi niin kuin brändityökaluksi. Musiikki auttaa myös henkilöstöä jaksamaan. Tämä on tärkeä nosto ja tulikin tuossa kauppakeskustutkimuksessakin myöskin niin epäsuorasti esille, että tätä aika vähän itse asiassa mietitään niin kuin loppuviimein, että miten tämä sitten vaikuttaa. Tämä vaikuttaa ehkä enemmän epäsuorasti, mutta se, että kun se musiikki on mietitty sen brändin mukaan ja se auttaa niitä asiakkaita tuntemaan niitä oikeita tunteita, mitä me niin kuin liiketoiminnan kannalta halutaan, niin
kyllä se voimaannuttaa myös henkilökuntaa. Siitäkin on niin kuin tutkimustietoa olemassa aika paljon. Ja varsinkin tuo niin kuin retail-puolella se niin kuin henkilökunnalle mietitty semmoinen ihan oma musiikkikokonaisuus voi olla vaikka se, että esimerkiksi hyllytysaikoina ennen kuin, niin kuin myymälä avautuu, niin silloin soitetaan vähän heidän omaa musaa. Ja siellä saattaa saada vähän erilainen meininki. Siellä voi olla vaikka kunnon heavy rock-listat soimassa, kun taas sitten ehkä kun aukioloaika alkaa, niin sitten sieltä tuleekin taas sitä niin brändin mukaista musiikkia. Niin, mutta tässä se tärkeä puoli on se, että niin kuin se musiikki on kanssa toimia siinä sen myyjän kanssa. Se auttaa jaksamaan ja se on ikään kuin pieni työkaveri, joka tukee siinä päivittäisessä arkitekemisessä. Ja tähänkin liittyen, niin multa kannattaa kysyä, tähän on aika mielenkiintoisia tutkimuksia tehty viime aikoina, ja jos kiinnostaa tämä teema, niin voin avata tarkemmin, mutta itse asiassa taloustutkimus tuossa viime vuoden lopulla tutki tätä musiikin, niin kuin, miten ihmiset kokee niin kuin työhyvinvointia musiikin, niin 65% suomalaisista pitää musiikin vaikutusta merkittävänä työhyvinvointia. Se on mun mielestä aikamoinen luku, 2/3. Se kertoo jostain. Sitten toimistotilat ja tämmöiset niin kuin henkilöstötilat, niin suosittelen kyllä miettimään musiikkia myös sinne, koska miettikää sitä, että kun kaikki rakastaa musiikkia, tai ainakin suurin osa, mutta mikä se mahtavampi tapa vähän luoda yhteisöllisyyttä ja luoda puheenaiheita, kun laittaa musiikkia soimaan ja saada niistä hyviä keskustella sinne kahvipöytiin. Vielä yksi pointti näistä niin kuin ehkä aakkosista, mitä kannattaisi niin kuin brändin mukaisen musiikin niin kuin suunnittelussa miettiä, oli se sitten ammattilainen tai vaikka ei, niin kyllä tässä tutkimuksessa myös aika hyvin nyt nähtiin se, että se niin kuin ikäjakauma kannattaa miettiä, koska siellä on painotuseroja, eli eri ikäryhmät ja eri asiakasryhmät kokee musiikin vähän eri tavalla ja niin kuin merkityksellisyyden myös. Ihan siis sillä tavalla, että jos lähdetään miettimään sitä sun liiketoiminnan niin kuin peruslogiikkaa, että onko siellä niin kuin aukioloajan eri aikoina tai sellaisia eri asiakasryhmiä, erilaisia sesonkeja, joihin voisi luoda erilaista musiikkia. Se kannattaa miettiä. Esimerkiksi kuntokeskuksissa on aika perinteinen niin kuin asiakasjako, että aamulla on seniori-ikäistä asiakaskuntaa, sitten illemmalla tulee taas vähän niin kuin laajempaa ikäjakaumaa. Joissain se todella jopa suorastaan epäkunnioittavaa soittaa pelkästään sitä samaa, vaikka nuorille suunnattua musiikkia myös silloin senioriaikana. Aika tämmöinen niin kuin no-brainer, mutta sitä kautta kannattaa lähteä myöskin miettiä. Ja sitten niin jos haluaa mennä oikein syvemmälle siihen, että miten lähdetään vaikka tukemaan niin kuin myyntiä erilaisilla musiikkilistoilla, niin kannattaa avata se oma myynnin niin kuin statistiikkajärjestelmä. Katsoa ihan tuntikohtaisesti, viikonpäiväkohtaisesti, että missä on ehkä sellaisia, niin kuin, voisiko sanoa vähän niin kuin alihyödynnettyjä aikoja, missä myynti ei ehkä vedä. Onko siinä kyseisessä hetkessä jotain sellaista, missä näkyy jotain vähän niin kuin ehkä poikkeavaa sitä perinteisestä niin kuin asiakas- tai ikätrendistä. Ja tuossa niin kuin vielä yksi tutkimusnostokin, joka ehkä vähän päkkää tätä mun ajatusta, niin Z- ja Y-sukupolvet, eli käytännössä nämä niin kuin uudemmat sukupolvet, nuorimmat ihmiset meistä, niin he itse asiassa kokee niin kuin musiikin vielä enemmän merkityksellisemmäksi niin kuin työpaikoilla, esimerkiksi niin kuin myymälöissä asioidessaan. Ja se näkyy tässä taloustutkimuksenkin niin kuin tutkimuksessa aika selvästi, että vanhemmat ikäryhmät vähemmän kokee merkityksellisenä ja taas nuoremmat niin kuin paljon enemmän merkityksellisenä. Eli kyllä siellä on niin kuin tarvetta myöskin huomioida sitä niin kuin ikäryhmää myös siellä musiikkisuunnittelussa. Nyt ehkä muutamia sellaisia käytännön näkökulmia. Sesongit, niitä kannattaa aina miettiä. Eli jouluna kannattaa soittaa kyllä joulumusiikkia. Se on todella suositeltavaa. Mutta voiko sun toiminnassa olla esimerkiksi kesä jotenkin merkityksellinen? Mä koen, että silloin voisi ehkä soida vaikka juhannukseen sopivaa, tosi menevää, hyvää musiikkia, joka nostaa sitä sen niin kuin ajan ilmapiiriä. Näitä kannattaa aina miettiä, kun tekee tilamusiikkia. Ei kannata ikinä tyytyä siihen, että on vain yksi lista, joka sitten ei vaihtele. Sitten tämmöiset erilaiset musiikkimaailmat, eli se, että sulla on vaikka kaupassa eri osastoilla, sulla on vaikka juoma-osastolla vähän erilaista musiikkia ja sitten vaikka heavy-osastolla vähän erilaista. Näillekin sä voit luoda ihan omia tunnekokemuksia ja myöskin vähän niin kuin vielä vahvistaa se musiikin vaikuttavuutta, kun se elämys oikeasti myöskin niin kuin peilaa niitä eri maailmoja, mitä siellä myymälässä tai missä tahansa asiakastilassa on. Ja vielä tärkeä nosto, toi variaatio on myös todella tärkeä, eli henkilöstöhän kuuntelee musiikkia siellä vaikka niin kuin asiakastiloissa jopa 8 tuntia päivässä. Tänä päivänä musiikkijärjestelmät, musiikkisuunnittelijat pystyy huomioimaan tällaisiakin asioita tosi hyvin, että miten se niin kuin musiikki tehdään varioivaksi eikä se ikään kuin toista itseään, mutta samalla pitäydytään siinä brändin mukaisuudessa. Musiikin sisustaminen on myös aika mielenkiintoinen teema, eli se, että esimerkiksi sulla on myymällä vaikka kauppakeskuksessa, niin miten sä saat sen kauppakeskuksen melun vaikka tietyllä tavalla vähän pienennettyä, että se myymälä onkin niin kuin rauhallisempi ja tuntuu rauhallisemmalta. Musiikilla se on mahdollista, kun se tehdään teknisesti oikein. Eli tätä moni ei aina tajuakaan, että miten itse asiassa lisäämällä ääntä musiikkia voidaan rauhoittaa tiloja. Se on mahdollista.
Sitten muutamia muita tässä, ehkä mitä jo vähän mainitsinkin, niin just se, että miten sä määrittelet sun vaikka tuotteen tai palvelun arvokkuutta. Sitäkin voi musiikinvalinnalla vähän niin kuin muokata. Kun sä otat klassista musiikkia sun vaateliikkeessä, niin yhtäkkiä ne vaatteet vaikuttavatkin paljon niin kuin arvokkaammilta ja näin edespäin. Sitten taas toistepäin, sä otat vähän niin kuin menevämpää toplista musiikkia, niin sitten se brändi ehkä tuntuu taas ihan erilaiselta. Joo, hei, sori, että keskeytän, vaan että vähän aikapaineita. Mulla on yksi slaidi, Eveli, niin sit ollaan valmiita. No niin, yleensäkään. Tämä on ehkä semmoinen niin kuin viimeinen nosto. Hiljainen tila on mun ainakin mielestä vähän niin kuin valaisematon tila. Kuka haluaa tihrustaa, kun ei näe? Hiljaisuus on vaaran merkki biologiassa. Kyllä musiikilla on merkitystä. Kiitos. Tuossa mun yhteystietoja ja olkaa ihmeessä yhteydessä. Jatketaan keskustelua, jos toi musiikilla kehittäminen niin liiketoiminnoissa kiinnostaa. No niin, kiitos Joonas. Hei, se melkein onnistuikin 10 sekunnissa se vika slaidi. Kyllä mä osaan tiivistää. Aika hyvin. All right. Mutta hei, liikutaan tässä eteenpäin ja meillä on vähän kysymyksiä chatissa. Laittakaa lisää. Meillä on nyt sellaiset kivat noin 15 minuuttia aikaa myös keskustella kysymyksistä. Ennen kuin hypätään kysymyksiin, siis vielä kerran kiitos Jaakolle myös ja kiitos Joonakselle. Olipa mielenkiintoisia nostoja, ideoita, vinkkejä meille kaikille. Ja tosiaan, kannattaa ottaa Jaakkoon tai Joonakseen suorankin yhteyttä. Ja Jaakon feedback lean voi olla yhteydessä tunnekokemuksen tai asiakaskokemuksen mittaamiseen liittyen ja Joonakseen musiikkilupiin, siis enemmän musiikkiin liittyen totta kai. Ja tässä vielä mahdollisuus siis oppia aiheesta lisää oppaan tiivin muodossa. Tämä opas kertoo, mitä kaikkea on hyvä ottaa huomioon, siis yrityksen tausta musiikin suunnittelussa, brändin mukaisen musiikin määrittelystä, äänentoiston suunnittelun ja tarvittavaan budjettiin jopa myös. Mutta hei, jatketaan kysymyksiin tässä ja Jaakko, ole hyvä. Joo, kiitos Evely ja kiitos Joonas erityisesti hyvästä setistä ja täytyy sanoa, niin kuin hypätään tästä niin kuin tutkijan roolista siinä mielessä pois tähän kokemusasiantuntijan rooliin, niin kyllä se on semmoinen homma, että ne, jotka ei ole niin kuin floor level ollut itse hommissa koskaan, ei ehkä sitä niin kuin tajua, mutta mä oon joskus back in the day, mä muistan 2010, mitä sitä nyt on, 15 vuotta sitten, mä olin pankissa töissä. Ja sinä kesänä, kun mä olin siellä pankissa töissä, niin tuli Tuure Kirpeläisen Valonpisaroita. Ja meillä pankissa soi Radio Nova ympäri niin kuin aina. Ja se oli joka 3. biisi, oli Tuure Kirpeläisen Valonpisaroita, koska ne oli varmaan tehnyt jonkun diilin, että ne sitten pitää soittaa sitä. Ja siis mä en niin kuin ikinä unohda sitä kamaluutta, kun piti mennä duuniin kuuntelemaan 8 tunniksi Tuure Kirpeläisen Valonpisaroita. Et jos ei niin kuin minkään muun takia, niin sitten sen takia, että niin kuin, älkää kiduttako työntekijöitänne niin kuin tuossa asiassa. Mutta joo, nämä on tämmöisiä, niin kuin, mitä sitten tulee paljon sieltä läpi. Mutta hei, meillä oli tosiaan tullut jo kysymyksiä etukäteen ja enkin laittanut, mutta lähdetään täältä purkamaan tätä kokonaisuutta, eli miten voi varmistaa, että myymälöissä soiva musiikki on linjassa brändin kanssa ja tukee positiivista asiakaskokemusta? No tossahan vähän sitä jo niin kuin käsiteltiinkin, mutta mä voin vaikka avata tuon keskustelun sillä, että tietty siinä on se, että pitää varmasti jatkuvasti ymmärtää, että mitä se oma asiakaskokemus ja brändi on, että sitten jos tavallaan ei ole käsitys siitä, että minkä kanssa pelataan, niin hankala on myös sitten matchata sitä musiikkia siihen näin, niin kun me taas sitten tällä niin kun asiakaskokemuksen ja tutkimusten puolelta sitä tehdään myöskin sen niin kun brändin asiakaskokemuksen mittaamista, mutta onko sinulla Joonas tuohon jotain vielä semmoista erittäin tiivistettyä neuvoa nyt sitten tuohon, mitä äsken kävit läpi?
Joo, no ehkä se on tärkeää, että ei kannata lähteä tekemään omista niin kuin, mieltymyksistä sitä musiikkia. Se kannattaa miettiä hyvin vahvasti sen yrityksen brändin kautta ja omalla tavallaan vähän zoomata ulos, ja suosittelen käyttää ammattilaista. Niin tarkoitatko sitä, että ei omia lempparibiisejä sinne? Ei missään tapauksessa, ellei se sun liiketoiminta keskity suhun itseesi. Eli se on vahvasti sun oma brändi, mitä sä, esimerkiksi vaikka parturi-kampaaja voi tehdä esimerkiksi sitä, että hän on se omalla tavalla se brändi. Mä huomioisin 4 asiaa. Brändi, asiakkaat, henkilöstö ja ne tilat. Eli omalla tavallaan niiden 4 yhdistelmällä sä pääset luultavasti tosi hyvään lopputulokseen. Ja ehkä sitten, niin jos mennään vielä niin sisältötasolle, genret, tempo ja sitten niin volyymi. Tämä menee sitten vähän tänne niin jargonin puolelle, että miten sitä musiikkisuunnittelua tehdään. Mutta se, että se musiikki on mietitty osaksi sitä kokonaisuutta, myöskin se on tärkeää, että se musiikki tukee tavoitteita. Eli että musiikilla annetaan tavoitteet. Mitä sillä halutaan tehdä? Ja sitten sen jälkeen sitä musiikkia tehdään sen mukaan. Ja totta kai volyymi on itse asiassa tosi tärkeä siellä tiloissa, kun ollaan niin tilamusiikissa kiinni, koska ilman, että se musiikki soi laadukkaasti, niin ei se myöskään sit vaikuta. Mutta toisaalta musiikki ei saa soida myöskään liian kovaa, eli musiikilla voi tehdä vähän niin kuin hallaa. Tässä oli ehkä niin lyhyt vastaus, mutta siinä on monta asiaa, mitä pitää huomioida. On ja sitten tuossa mä huomasin myöskin niin kuin omasta sen, että mä kävin tuossa hetki sitten parturissa ja siellä jostain syystä ei ollut taustamusiikkia ja sitten kyseinen henkilö ei ollut niin kuin aktiivinen juttelemaan muuta, niin aika kiusallinen fiilis oli sitten siinä, kun on niin kuin hiljasta ja näin, että kyllä se kuitenkin on niin vahvasti siellä meidän elämässä. Mutta tuohon sitten vielä, niin kuin, että no okei, viittasitkin siihen, että kun ei omaan musiikkimakuun, mutta mistä me tiedetään, että mikä mun musiikkimaku on tai mikä sun tai jonkun muun musiikkimaku on, niin onko se enemmän semmoinen, että niin kuin educated guess tavallaan, että mikä kenenkin musiikkimaku on vai onko se enemmän semmoinen, liittyykö tämä siihen niin kuin tunnettuun musiikkiin, että se on niin kuin turvallisin vai miten me voidaan tämmöinen asia ottaa huomioon, jos mä tykkään heavy metallista ja sä tykkäät jatsista? Niin. Tässä on ehkä myös se, että kun musiikki on todella niin subjektiivinen asia, niin ihan täydellistä niin kuin integraatiota ei vaan pysty luomaan. Mutta se, että sitten kun lähdetään siihen brändiin keskittymään, niin sillä brändillä on totta kai niitä omia ostajapersoonia ja muita, joita kautta sitten niin lähdetään luomaan sitä tekemistä. Ja kyllä se on niin kuin tärkeää, että fokusoidaan pois sitä omasta mielimusiikista. Silloin se paras lopputulos vaan saadaan aikaiseksi. Sitten siinä niin kuin variaation miettimisessä, just näillä hyllytyslistoilla esimerkiksi henkilökunnalle, voidaan ottaa sitä henkilökohtaista niin kuin mieltymystä mukaan. Totta kai pienemmät yrittäjät saattaa olla hyvinkin tietoisia, minkälaisia heidän asiakkaat on. Silloin voi olla vähän ehkä eri asia. Silloin voidaan ehkä miettiäkin sitä niin kuin mielimusiikkia yhtenä osana. Ja totta kai myöskin top-listat, kyllähän ne määrittää. Eli tänä päivänä paljon musiikin, niin kuin musiikkipalveluissa, joita esimerkiksi tarjotaan musiikkisuunnittelijoille työkaluiksi, niin siellä on paljon metadataa ja niin kuin dataa siitä, minkälaista musiikkia ihmiset kuuntelee. Kyllähän siis se, että mitä musiikkia ihmiset kuuntelee, mistä ihmiset pitää, niin kyllä se ohjaa paljon taustamusiikkisuunnittelijoiden töitä. Ihan niin kuin tarkoituksella. Joo, ja tuossa ehdottomasti varmaan, niin kuin sanoin, niin tämä niin kuin se asiakkaan tunteminen niin sen taustojen puolesta, mutta myös sen käyttäytymisen muun puolesta, että sitten kun voidaan kokeilla jotain, niin kuin tuossa me tutkimuksessa tehtiin, että kokeiltiin kuukausi yhtä, mitattiin miten toimi, asiakaskokemus, myynti, seuraava kustomoitu lista, että kyllähän sitä voidaan niin kuin myöskin sitä kautta optimoida, että tarkastellaan tuloksia sitten, että ei se varmaan niin kuin epänormaalia ole, että myöskin vaihdetaan niitä listoja ja haetaan niitä parempia tuloksia. Just näin, ja siinähän itse asiassa nähtiin, että se semmoinen iloinen, nopea, niin kuin, iloinen, vähän kevyt, mutta kuitenkin nopeatempoinen lista, niin se performoi kaikista parhaiten niistä niin kuin brändin mukaisista listoista. Ja itse asiassa, niin kuin Jaakko, kun sä kerroit niistä tunneprofiileista, jotka sitten oli omalla tavallaan niitä, voisiko sanoa vähän niin kuin tärkeimpiä, jotka vaikutti tähän lopputulokseen, sitten niin kuin eli iloiset tunteet ja myöskin innostuneet asiakkaat. Niin Jaakko, saa avata, että minkä takia just nämä tunteet on niin kuin bisnekselle, niin kuin asiakaskokemuksen näkökulmasta tärkeitä? Joo, no ehkä se niin kuin helppo ja simppeli vastaus on se, että noi mukaan lukien muutamat muut tunteet, mutta noin on niin kuin voimakkaimpina nimenomaan vaikuttaa siihen ostokäyttäytymiseen. Eli nyt me tutkittiin sitä niin kuin linkkiä sen ostokäyttäytymisen välillä, eikä niinkään muita vaihtoehtoja, yli suosittelu ja asiakastyytyväisyys ja muut tämmöiset niin kuin kokonaisuudet. Mutta se on nimenomaan se, että niiden vaikutus siihen ostokäyttäytymiseen on ollut kaikista niin kuin suurin, mikä on sitten se niin kuin tärkeä asia siellä. Nyt varsinkin kun mietitään, että
tehdään liiketoimintaa, niin sitähän me halutaan. Mutta hei, hypätään eteenpäin. Kiitos, tuossa tuli tosi hyvin pohjaa. Tämä on erittäin mielenkiintoinen. Jussi laittoi viestittää kysymyksen, että onko brändin mukaista live-musiikkia ja sen vaikutusta tutkittu asiakaskokemuksen kautta liikevaihdon kasvuun. Ja mä voin vaikka aloittaa pohjaksi tuohon sanoa, että mulla on semmoinen hunchi, että olen nähnyt sellaisen tutkimuksen maailmalta, en muista Suomesta, että minkälainen vaikutus niin kuin live-musiikilla on niin kuin kauppakeskuksessa tai myymäläympäristössä. Ja mä muistelisin, ja nyt mua ei saa teilata tämän muistikuvan pohjalta, mä voisin kaivaa jostain tuolta, että vaikutus on ollut positiivinen, mutta sen kautta, että se live-musiikki on tuonut niin kuin lisää kiinnostuneita ihmisiä sitten sinne myymälään. Eli ainakin sitä kautta, että joku katsoo, että hei, tuolla on live, niin ne menee katsomaan ja sitten ehkä jäänyt katsomaan sinne myymälään, mutta siihen itse niin kuin myyntiin tai asiakaskokemukseen niin en osaa sanoa, että onko suurempi vaikutus kuin sitten tämmöisellä niin kuin brändiin sopivalla muuten musiikilla. Onko sulla, Joonas, tästä jotain niin kuin hunchia? Mulla on ihan sama hunchi. Mä en uskalla, kun mulla ei ole mitään tutkimustietoa esillä, niin alkaa sanoa mitään tarkkoja määreitä, mutta noin se varmasti todella on. Mähän edustan siis paljon niin kuin äänitettä, niin taustamusiikkia julkisilla paikoilla, että omalla tavallaan mä oon sen puolen niin kuin asiantuntija itse, mutta kyllähän se kuulostaa aika järkevältä. Live-musiikkihan on niin kuin vielä ehkä voimakkaampaa joissain tilanteissa. Joo, kyllä, juuri näin. Tuosta ikävä kyllä ei ole niin paljon tietoa, mutta tosiaan sen niin kuin olettaman pohjalta niin uskoisin, että on positiivinen vaikutus, mutta se sitten, että pystyykö tavallaan, koska live-musiikilla on sitten myöskin aina isompi kustannus, niin tietyllä tavalla se, että onko se niin kuin ROI positiivinen vai onko se niin kuin silleen hyvä, niin vaikea sanoa, mutta pitää kaivaa tuosta vähän lisää. Meillä on varmaan jatkotutkimusaiheena myös mielenkiintoinen, esimerkiksi sitten tuo puoli. Tuossa tuli sitten Sarilta tuohon itse tutkimukseen liittyen hyvä kysymys, eli kuukausi tuntuu pitkältä ajalta musiikin tutkimukseen, koska kuukausittaiset myynnit eroavat paljon toisistaan ja otettiinko nämä huomioon tutkimuksessa. Eli todella hyvä näkökulma. No sitten toinen näkökulma voisi olla yhtä hyvin myös se, että kuukausi on todella lyhyt aika, niin kuin tietyllä tavalla myös tällaisen tutkimuksen, eli me tullaan varmasti toteuttaa myös jatkossa pidempiaikaisia tutkimuksia. Mutta sitten se, että miten tämä on otettu huomioon, niin tutkimuksen analyysissä on otettu myöskin huomioon taustamuuttujat, sitten nämä niin kuin, verrokit, mikä tarkoittaa sitten sitä, että jos siellä on ollut jotain todella selkeitä heilahteluja jostain muusta syystä, esimerkiksi olisi ollut joku tietty päivä tai joku kampanja tai muuten, niin ne on otettu sitten huomioon siellä. Me ollaan mitattu myyntejä ja asiakaskokemusta päiväkohtaisesti. Eli tavallaan ne eri musiikkiprofiilien niin kuin yhteenlasketut mittausjaksot on ollut noin kuukausi, mutta niin mittaukset on tehty aina päiväkohtaisesti, mikä on sitten tehnyt sen, että me ollaan päiväkohtaisesti tarkasteltu niitä muutoksia, mikä tekee sitten sen, että me ollaan saatu niin kuin vähän sitten poistettua sitä vaikutusta, että jos nyt sanotaan vaikka että niin kuin, mikä voisi olla hyvä esimerkiksi, no joulukuu on varmasti yleensä kauppakeskuksessa vilkkaampi ja enemmän ostetaan kuin sitten vaikka lokakuu, mutta ensin jouluna ei mitattu ja sitten tämä on otettu huomioon siinä, että ollaan verrattu niitä myyntejä sen verran, että siellä ei ole mitään tämmöisiä niin sanottuja muita anomalioita. Täydellistä siitä ei kyllä varmasti pystytä koskaan saamaan siellä niin paljon taustamuuttujia, mutta tämmöiset on siellä otettu kyllä mahdollisimman hyvin sitten huomioon. Ja tuossa ehkä varmaan myöskin se, että vaikuttaisi sitten, niin kuin Joonas sanoi, että mielellään tietenkin niitä musiikkiprofiileja vaikka jouluna, niin se olisi sitten vähän erilainen, niin tämä valittiin tämä mittausjakso myös tarkoituksella sitten niin, että se oli tuossa keväällä, että siinä ei osunut mitään tämmöistä niin kuin, suoraa tämmöistä sesonkiperiodia esimerkiksi. Hyvä. Hei, meillä on aika pikkasen tuossa alkaa tulemaan täyteen, mutta ehkä viimeisenä mä voisin vielä kysyä tuosta, että mikä, Joonas, erityisesti sulle, että mikä on hyvä tavoite musiikille? Eli mikä se niin kuin, ikään kuin primääritavoite siellä olisi hyvä olla, kun lähtee nyt sitten miettimään sitä brändin mukaista musiikkia?
Voi, kun mä osaisin antaa tuohon yhden vain ainoan vastauksen, mutta ehkä niin minuutin aikaa, niin nyt. Asiakastiloissa se, että pidennetään viipymään. Joo, okay. Koska viipymään pidentämisellä voidaan luoda parempaa myyntiä. Ja sitä kautta, aika usein, jos se on ykköstavoite, niin se musiikki itsessään tukee montaa muutakin tavoitetta. Mutta ehkä mä valitsisin sen. Se voisi olla yksi semmoinen niin kuin selkeä. Joo. Ja sitä varmaan sitten myöskin se, toki niin kuin mä voisin omasta puolestani sanoa, että ehdottomasti suosittelen aina sitä, että pyritään mittaamaan sitä asiakaskokemusta ennen kaikkea siinä, että miten se niin kuin musiikki vaikuttaa siihen asiakaskokemukseen, mutta juuri tämmöiset suorat mittarit myös, mitkä on mitattavissa, eli kuinka kauan vaikka asiakkaat sitten viettää aikaa siellä toimipisteessä, niin on yksi. Hyvä. Hei, iso kiitos kaikille mukana olleille, myös omasta puolesta. Kiitos Joonas ja hyvistä keskusteluista. Ja sen verran ehkä muistuttaisin vielä, että laittakaa tosiaan viestejä, jos tulee mitä tahansa kysymyksiä. Mielellään autetaan niin asiakaskokemuksen puolesta kuin tuon musiikinkin näkökulmasta. Ja jos kysymyksiä tosiaan jäi sinne, niin vielä jotain, niin me katsotaan ne läpi ja vastataan sitten sähköpostilla myös. Sieltä musiikkisuunnittelun ABC:stä löytyy myöskin linkki meikäläisen kalenteriin, jos haluaa suoraan varata keskusteluajan, eli sieltä voi sitten jatkoa etsiä myös. Hyvä. Loistavaa. Kiitos oikein paljon kaikille. Ja kiitos. Until next time. Hyvä. Until next time. Kiitos. Mukavaa viikkoa. Kiitos.